Tervetuloa Vantaan kaupungin museon näyttelyyn Kohti tuntematonta. Viime lokakuussa avautuneen näyttelyn teema on kuolema ja sen eri vaiheet Suomessa. Asiakkaalta saadun palautteen perusteella aihe on koettu tärkeäksi. Näyttely on myös rohkaissut ihmisiä puhumaan kuolemasta, josta ei välttämättä nykyään hirveästi länsimaisessa yhteiskunnassa puhuta. Valitettavasti näyttely jouduttiin sulkemaan ennenaikaisesti koronaepidemian vuoksi. Kuitenkin tämän videon avulla Vantaan kaupungin museo antaa vielä kaikille mahdollisuuden päästä tutustumaan näyttelyyn. Lisäksi näyttelyn tekstit ja äänitarinat ovat kuultavissa tarinasoittimessa, johon on linkki museon verkkosivuilla sekä tämän videon yhteydessä. Ranskalainen historian tutkija Philippe Ariston tutkinut kuolemaa aina antiikista nykypäivään. Hän on jakanut suhtautumisen kuolemaan kahteen vaiheeseen, jotka jakaa teollinen vallankumous. Aikaisemmin kuolemaan suhtauduttiin paljon arkisemmin, sillä se oli osa ihmisten arkipäiväistä elämää. Kuolema saattoi koittaa kenelle tahansa milloin hyvänsä, ja kuoleva ihminen oli yleensä yhteisön ympäröimänä. Kuitenkin suhtautuminen muuttui teollistumisen myötä. Tähän on löytänyt saksalainen historioitsija Norbert Elias pääasiassa 4 syytä. Ensimmäinen liittyy eliniän pidentymiseen. Kun ihmisen elinikä on lähes tuplaantunut, myös Suomessa, ennen teollistumista ihmiset elivät keskimäärin noin 40-vuotiaiksi, mutta nykyään elinikä Suomessa naisilla on 84 vuotta ja miehillä taas 78, niin vuosia, jolloin kuolemaa ei tarvitse ollenkaan ajatella, on hyvin paljon. Toinen Eliaksen löytämä syy liittyy lääketieteen kehittymiseen. Omilla valinnoilla sekä lääketieteen keinoilla kuolemaa pystytään nykyään lykkäämään aina vain edemmäs. Kolmas syy on ehkä vähän yllättävä, ja se liittyy väkivallan vähentymiseen länsimaisessa yhteiskunnassa. Kun noin 100 vuotta sitten Suomessa henkirikoksen uhrina kuoli yli 3-kertainen määrä ihmisiä, vaikka väkiluku Suomessa oli paljon pienempi, nykyään henkirikoksen uhreina Suomessa kuolee noin 100 ihmistä vuodessa. Väkivallasta on myöskin tullut paljon tuomittavampi asia länsimaissa, mitä se aikaisemmin on. Ja se on myöskin vähentänyt sitä, kuinka paljon ihmisiä kuolee. Neljäs asia ei välttämättä suoraan ehkä liity ihmisten elämään, vaan ehkä ajattelutapaan. Länsimaissa on tullut hyvin ehkä yksilökeskeinen ajattelutapa. Ajatellaan, että ihmisen oma elämän tarkoitus on löydettävä itse, ja sitä kautta myös ihmisten on kuoltava itse. Kun parantavaa hoitoa ei enää ole, siirrytään oireenmukaiseen hoitoon, eli yritetään tehdä potilaan viimeisistä päivistä mahdollisimman hyviä. Siinä vaiheessa myös hoitohenkilökunnan rooli on merkittävä. On tärkeää olla läsnä ja kuunnella. Myöskin omaisien ohjaaminen kuolevan ihmisen rinnalle on tärkeää. Siinä vaiheessa, kun lääkäri käy toteamassa ihmisen kuolleeksi, hoitohenkilökunta laittaa ruumiin ja mahdollisuuksien mukaan myös potilaan omaiset voivat olla esimerkiksi ruumiin viimeisessä pesussa mukana. Suomessa siihen liittyy myös erilaisia uskomuksia, jotka osa ovat vielä edelleenkin käytössä. Esimerkiksi on ollut tapana, että ikkuna saatetaan avata, jotta kuolleen henki pääsee pois lentämään sen kautta. Siihen saattaa liittyä myös ihan käytännön syitä. Aikaisemmin sillä on ehkä haluttu torjua myös kalman hajua. Ennen kuin vainaja voidaan saattaa haudan lepoon, on monta asiaa hoidettavana. Täytyy järjestää hautajaiset ja muistotilaisuus. Suomessa nykyisin noin puolet vainajista tuhkataan ja puolet haudataan arkussa. Hautaustapoihin vaikuttavat uskonto, kulttuuri sekä lainsäädäntö. Tuhkaaminen on nykyään Suomessa yleisempää kaupungissa kuin maaseudulla. Tuhkaamiseen liittyy myös tarkat säädökset. Esimerkiksi tuhkaa ei voi ripotella mihin tahansa, vaan siitä koskee sama hautalainsäädäntö kuin arkkuhautaustakin. Tuhka on yleensä ripoteltava vuoden kuluessa tuhkauksesta ja se on laitettava yhteen samaan paikkaan, esimerkiksi kesämökin, omakotitalon pihaan ja muualle vainajalle mieluisille paikoille tuhkaa ei voi jakaa. Hautaustavat ovat muuttuneet Suomessa ajan myötä. Esihistoriallisella tavalla arkeologisten löytöjen perusteella luultavasti Suomessa on ollut
kuolemaan liittyvä uskonto, jossa vainajat on pidetty osana elävien ihmisten elämää. Esimerkiksi vainajille on käyty uhraamassa osa sadon ensimmäisestä osasta tai karjasta. Vantaalta on löytynyt kivikautisia punamultahautoja. Niissä maan sisälle on asetettu vainaja ja vainajan päälle on joko ripoteltu punaista multaa tai maalattu sen yli. Ja kun ruumissa on aikoinaan sitten maatunut, niin sinne haudan pohjalle on jäänyt ihmisen muotoinen punainen jälki. Suomessa on rautakaudella hautoihin laitettu myös esineitä, joka viittasi ehkä siihen, että on ajateltu, että ihmisten elämä jatkuu kuoleman jälkeen myös suhteellisen samanlaisena kuin eläessäkin. Usein nämä esineet on jollakin tavalla turmeltu, esimerkiksi veitsistä on katkaistu teröjä, samoin miekoista ja koruja on saatettu rikkoa. Se mahdollisesti viittaa siihen, että on ajateltu, että tällä tavalla turmelut esineet on ollut helpompi salakuljettaa toiselle puolelle kuolleiden maahan. Myös käytännönläheisemmät syyt saattavat liittyä asiaan. Haudoista on löytynyt esineitä, esimerkiksi veitsiä ja miekkoja, joiden terät on taitettu, tai koruja, joita on särjetty. Se ehkä viittaa siihen, että esineet on haluttu merkitä kuolleiden esineiksi, jotta haudanryöstelijät ei niitä kävisi hakemassa. Kun kristinusko tuli Suomeen, myös hautaustavat muuttuivat. Suomessakin on ollut tapana, että merkkihenkilöitä on saatettu haudata kirkon lattian alle. Myös Vantaalla Pyhän Laurin kirkon lattian alta on löytynyt merkkejä siitä, että sinne on mahdollisesti myös haudattu ihmisiä. Tapa kuitenkin kiellettiin Suomessa terveyteen liittyvistä syistä. Myöskään kirkon lattian alla maatuvat ruumiit ei välttämättä olleet kauhean miellyttäviä hajuhaittojensa vuoksi. Hautaustavat elävät edelleen. Suomessa ehkä kaikkein uusimmat virtaukset ei ole saanut vielä paikkaansa, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa on ruvettu kehittelemään erilaisia tapoja, miten päästöt ruumiin hävittämisessä saataisiin mahdollisimman pieniksi. Osa hautaustavoista saattaa kuulostaa siltä, että ne olisi suoraan kauhuelokuvasta. Esimerkiksi ruumi saatetaan pikamaaduttaa kompostissa tai syövyttää hapossa, jotta sitten siinä hävittämisestä syntyvät päästöt saataisiin minimoitua. Myös erikoisempia hautaustapoja on esimerkiksi merkkihenkilöiden tuhkia on saatettu lähettää satelliittien mukana avaruuteen ja edelleenkin merimiehiä saatetaan haudata mereen. Niin kuin hautaustavat, myös sureminen on muuttunut. Aikaisemmin Suomessa on ollut tapana, että on pidetty sopivana sitä, että leski on pitänyt tietyn ajan puolisonsa kuoleman jälkeen suruvaatteita. Myös sellaisia tapoja on ollut Suomessa käytössä, mitkä ovat sitten kokonaan kadonneet. Esimerkiksi Fazerin tehdas on valmistanut aikoinaan hautajaiskonvehteja, joita sitten on jaettu hautajaisvieraille. Konvehtien sisällä on saattanut olla pieni värssynpätkä tai pätkä raamatusta, ja konvehteja ei yleensä ole välttämättä edes syöty, vaan niitä on sitten pidetty muistona hautajaisista. Hautajaiskonvehtien valmistus kumminkin lopetettiin siinä vaiheessa, kun talvisota syttyi 1939 ihan käytännön syistä, koska sokerista tuli pula. Kadonneiden suremisen tapojen tilalle syntyy myös uusia, mistä yksi hyvä esimerkki on tämmöinen graffititaideteos, mikä on Vantaan Myyrmäessä. Siinä on 3-vuotiaana syöpään kuolleen Peetun vanhemmat tilannut tällaisen työn, jotta he sitten voi lastaan muistaa. Tässä kuvassa ei näy, mutta siinä on myöskin Peetun nämä elinvuodet ja useat asiakkaat on maininnut, että tämä taideteos on saanut onneksi olla ihan rauhassa siellä. Kun ihminen kuolee, mielessä yleensä on kysymys, että mitä minusta jää kuoleman jälkeen. Ensimmäisenä helposti tulee mieleen tavaramäärä, mitä ihminen jättää jälkeensä. Monilla kellarikomerot ovat täynnä tavaroita, jotka ovat jo elinaikana unohtuneet. Ja kuoleman jälkeen ne sitten täytyy jonkun selvittää. Monet ovat nykyään ruvenneet puhumaan siitä, että haluavat tehdä kuolinsiivousta jo omana elinaikanaan, jotta sitten jälkeläisille ei jäisi niin paljon tekemistä. Tästä kumminkin on kahdenlaista mielipidettä. Toiset on sitä mieltä, että tavaroiden läpikäyminen voi olla hyvinkin terapeuttista. Sieltä voi löytyä monia ihania muistoja, mitä menehtyneen omaisen kanssa on tehty tämän elinaikana.
Tähän näyttelyyn on laitettu esille myös Håkansböölen Pian, Fiinan, jäämistö, mitä häneltä on jäänyt sen jälkeen, kun hän on kuollut 1945. Fiinalla oli lapsia, mutta hänelle oli ehkä omempi perhe, se Håkansböölen isäntäperhe. Ja Fiina asui ihan kuolemansa saakka Håkansböölessä. Ja tähän on laitettu sitten niitä esineitä, mitä häneltä on jäänyt. Niitä voi vähän verrata näihin muihin koppeihin, mitä tässä on. Ja ehkä siihen, miten paljon pienempään ehkä ihmisen tavaramäärä silloin aikoinaan on mahtunut. Tästä Fiinan jäämistöstä löytyy monia ihan käyttöesineitä. Siellä on silmälaseja ja pesuainetta, saippuaa. Ei mitään hirveän turhan olosta esinettä sieltä löydy. Myöskin vähän Fiinan vaatteita on sitten jäänyt tähän. Ihmisestä ei tietenkään jää jälkipolville ainoastaan esineitä ja tavaraa, vaan myöskin paljon hyviä muistoja ja opetuksia, jotka sitten saattaa elää vielä monien sukupolvien jälkeenkin.